No niin, tästä nahkasta jää aina tämmöisiä kappaleita tänne. Tässä on semmoinen iso pala, että tästä voisi tulla vielä pikkuinen rumpu. Niin mä jätän sen niin kuin tämmöisessä isossa. Ja nämä muut mä leikkaan sitten nauhoiksi. Ei tarvi ostaa semmoisia mitään nauhoja, kun tekee tästä nahka. Eli tämmönen pala jäi, jää pikkurumpuun vielä. Ja sitten mä leikkaan nämä tämmöiset soirot, mitä jääpi. Mulla on tämmöisiä nauhoja, jotka no tuossa voi vähän tämmöiset terävät kulmat pois. Eli leikkaa, pyöristää aina nämä päät. Ei takaisin niin monta kertaa, kun siitä tulee tuosta nahkasta. Että tästä tulee aika monta metriä näitä nauhoja. Ja nämä samalla pannaan pehmiämään sitten nämä nauhat, kun itse tämä rumpukalvo. Tämä rumpukalvo nyt on semmoisen rumpuun, joka nyöritetään reuna yli pikkusen menee niin semmoisiin reikiin kiinni. Mutta kaikki nämä nauhat minä sitten täältä leikkaan. Aloitan vaikka tästä tämän leikkaamisen tästä näin reunasta ja tuommoista noin, olisiko tässä 1,5 senttiä suurin piirtein, 1,5 senttiä, niin tämmöistä. Tästä pyöritellään semmoisessa nauhaksi. Ja siinä on hyvä olla kaveri, kun jos ne on hyvin pitkiä, niin itekseen on hyvin vaikea. Tietysti jos pannee ovenkahvan, niin sillä lailla itekseen saa, ne kierretään niin kuin, niistä tulee lujia sitten. Mä luulen, että jos tekee sentin paksusta pyöritettynä, niin se on erittäin hyvän kokoista. Tässä noin tuo pää, mikä tuli, niin mä sen leikkaan pyöreäksi taas. Mulla viimeisiä nahkoja kanssa. Ja ne oli jo pehminneitä ja ne on valmiina. Niin mä panin pakkaseen ja katsotaan sitten, että pystyykö niitä vielä käyttämään. Ne on tehty 2 vuotta sitten tein rumpuja, niin niistä rummuista jäi semmosia hyviä nahkoja. Ja voi sanoa, että tähän rummun valmistamiseen, niin tähän liittyy myös semmoinen, että tässä pitää olla ajatus mukana. Mä niin kuin ajattelen tässä samalla, että mä kunnioitan näitä eläimiä, joista mä teen tämän rummun. Ja kunnioitan sitä, että on saanut oppia tämän taidon. Tämä on ihana taito, ja kun rummussa tekee tommosen ison rummun, niin kuin minä teen, sitä rummuttaessa tulee semmoista beta-aallon värähtelyä, joka vastaa syvää unta. Niin minä teen rumpuja lähinnä sen takia, että kokisin semmoisen syvän unen myös valveilla ollessa. Tavallaan siinä pystyy niin kuin rentoutumaan. Ja varsinkin ihminen, jolla on univaikeuksia, niin se rentoutuminen on tärkeä. Nyt menee aika kappeisesti. Tää on tämmöistä kovaa rasvakerrosta. Mä en rasvareunaa leikkaa, koska se ei taho pehmitä, niin mä lopetan tässä tämä. Se on niin kova, että saksetkaan ei välttämättä pysty tähän reunaan ihan täällä. Kemin nahkatarvike on ottanut näitä ammattilaisilta, jotka on käsitellyt näitä, ja minä sain niin kuin huippuihanat nahkat. Nyt mä en ole ikinä niin isoa poronnahkoa nähnyt kuin mitä sain. Ja voisi sanoa, että kiitokset sinne lähettäjälle, koska se poro on kerennyt juosta jo monta poron kusemaa. Noin. Mutta seuraava vaihe, mitä mä tässä sitten tämän nauhojen leikkaamisen jälkeen teen, niin minä reijitän nämä rumpujen reunat. Tässä on sitten tämän rummun
valmiit reijät on niinku tässä. Ja mä niinku, mitenks mä näyttäisinkään, niin samalle väljyydelle tähän mahtuu 2 sormea, tai suurin piirtein, niin sitten teen reijät tänne nahkaan, tänne reunaan. Nyt tämä menee niinku tämän reunan yli tämä nahka tässä. Tollain niin kuin mä näytän lähempään. Eli se menee ton verran yli. Eli siinä kun on reijät, sitten se sidotaan näihin reunareikiin tämä nahka, mikä tässä on. Ja silloin nahka on pehmyttä oikein ja hyvin värjättyä, kun se sidotaan tuohon kiinni. Mutta sitä ennen kuin se vaihe on, niin täällä rummun sisäosassa on semmoinen niin kuin sulle henkisille jutuille mahdollisuus maalata sellaisia kuvia, kuten tuli, maa, ilma, vesi, elementit vaikka sinne. Sinne voi laittaa pienen elämän moton, mikä sun elämän tarkoitus on, vaikka että raha ei kaikkea ratkaise tai elämässä on muutakin tärkeämpää kuin tappelu. Tai ihan mitä tahansa, mitä mieleen tulee, tai enkelillä runo tai rukous. Jokainen tekee sinne ihan mitä haluaa tuonne rummun sisään. Sinne voi piirtää kuvia, vaikka saamelaisia näitä merkkejä, tai sitten ne voi piirtää ne saamelaiset merkit tähän rumpukalvoon. Ja siellä on netistä löytyy näitä saamelaisia symboleja. Ja rumpukalvolle kun ne piirretään, niin tärkeää on, että aurinko on aina ylhäällä siellä. Ja sitten siellä voi poroja olla ja kotaa, jotka meinaa sitten jokaisen tarkoitus löytyy netistä, mitä ne tarkoittaa. Ja nyt kun sinä rummutat, niin siinä voi olla pikkuinen poronluun kappale. Joka pomppii rummutuksen tahisee välillä pysäytät, niin katot minnekä se poronluu on mennyt. Kiitos.